Hei taas kaikki karavaanarit. Se on perjantai-videon aika. Me ollaan nyt Maritan kanssa oltu liikkeellä semmoinen 3,5 kuukautta pian. Ja me ollaan kovia juomaan kahvia. Me juodaan aamulla kahvia ja useamman kerran päivälläkin kahvia. Suomesta lähtiessä me varauduttiin suomalaisilla kahvilla 16 paketin verran. Ja tuossa, oliko se eilen vai toissapäivänä, kun katsottiin meidän kahvivarastoa, niin siellä oli suomalaista juhlamokkaa enää jäljellä. 2 pakettia ja sitten joku tämmöinen kaupunkikahvipaketti. Ja tuli mieleen, että voitaisiin me katsoa joku tuommoinen kapselikeitin. Täällä Portugalissa, kun tuntuu, että kaikki juo kapselikeittimä kahvia, niin mä ajattelin, että voitaisiin mekin katsoa. Ja varsinkin, kun tuossa Continentessa oli vielä tarjouksessa tämmöinen lähes 60 euron kapselikeitin, niin hintaan 24 euroa ja risat. No me lähdettiin Marita kanssa katsomaan sitä ja todettiin, että se on vähän liian tehokas, eli siinä oli liian isot wattimäärät ja mulla kun on tuo 1500 wattin inverteri, niin me ei voitaisiin sitä ja sitten käyttää muuta kuin silloin, kun ollaan verkossa kiinni. Ja mulla oli niin kuin ajatuksena, että se pitäisi olla joku semmoinen 1200-1300 wattinen maksimissaan. No seuraavaksi me ajeltiin sitten tuonne Ria Shoppingiin. Silloin kun edellisen kerran käytiin, niin nähtiin, että siellähän oli noita keittimiä vaikka kuinka paljon. No sieltä löytyi semmoinen 60 euron keitin, pantiin jo se kärry ja lähdettiin etsimään kapseleita siihen. Ja myyjältä kysyessä niin hän totesi, että sinänsä hyvä ostos, mutta valitettavasti siihen käy vain yhdenlaiset kapselit ja niitä ei joka paikasta saa. Eli eihän me semmoista keitintä voida ostaa. Jos me mennään Espanjaan, niin siellä voi olla, että ei saa niitä kapseleita ollenkaan. No me vietiin sitten takaisin ja sitten löydettiin uusi kapselikeitin. Tällä kertaa se oli jo hinta 116 euroa. Se oli pieni ja 1250 wattin tehoinen ja päätettiin, että otetaan se. Siihen löytyi kapseleita ja nyt mä ajattelin, että mä esittelen tämän kyseisen keittimen teille kaikille. Eli suoritetaan niin sanottu unboxaus, sehän on suosittua, ainakin joku aika sitten oli suosittu. Eli me hankittiin tämmönen keitti, Nespresso. Tää on tuommoinen pieni, tosiaan kuvasta näette tuollainen pieni keitti ja sen tehon kulutus on semmoinen 1250-1260 wattia ja siellä on pieni vesisäiliö ja sillä saa sopivasti tehtyä kupselokahvia. Me ollaan totuttu siihen kyllä jo noihin kapselikahveihin, sen verran maisteltu niitä. Suoritetaan tämän paketin avasu. Joo, ihan kiva pieni keitti, kun ajattelet, että näin pieneen pakettiin menee ja tuossahan se näkee kuvankin siitä vielä, että minkä näköinen se on, mutta otetaan se esiin ja nähdään vähän paremmin. Avataan tuosta. Sen jälkeen pitäisi lähteä nämä irti noin. Tuolta tommonen. Sieltä löytyy toi tippakulho. Tän näköinen. Sitten tulee hiukan pakkausmateriaalia. Niin ja sitten oli harvinainen paketti. Siihen kuuluu myöskin 14 kappaletta valmiita kapseleita. Tosin niin kuin näette, me ollaan jo pari tosta otettu, mutta ne meni semmoiseen testikäyttöön, mutta siinä on erilaisia vahvuuksia ja erilaisia makuja. Ja näitä sitten löytyy kyllä täältä Portugalista ja Espanjasta ihan pilvinpimeä ja aika edullisia. Näetään se tuosta pois tuonne ja sitten mukavaa oli myöskin se, että sieltä tuli semmoinen sekä käyttöohje että turvallisuusohjeet. Ja näistä löytyy molemmista niin noin suomenkieliset selostukset. Eli samaa myydään myöskin meillä kotimaassa, niin tietää, että sieltäkin saa kapseleita ja täällä voidaan vähän opiskella sitä. Ja sitten itse tuohon keittimeen. Se on näin pieni. Siihen tuli tämmönen kevyt muovi, nyt pääsee siitä pois. Ja se on tosiaan tällainen. Laitetaan se tuohon pöydälle ja katsellaan vähän tarkemmin. Joo. Sieltä löytyy tuo kapselikotelo, eli sinne pannaan kapseli. Tuosta laitetaan tämä tippalukko sitten, tämä tippakulho tuohon nuo. Ja sen jälkeen kapseli tuonne ja kansi kiinni ja 2 kytkintä. Toisesta pieni kuppi ja toisesta isompi kuppi. Riippuu mitä haluaa. Vesisäiliö, aika näppärä. Aukeaa sillä tavalla, että nostaa kantta. Se lähtee nätisti pois ja tähän mahtuu jonkun verran sitä vettä, josta sitten kahvi voidaan tehdä. Tuossa on tuo itse säiliö, tai siis tuo säiliön pini. Ei ole kovin pitkä tuo johto, mutta
kyllä se nyt riittää. Säiliöhän laitetaan takas siltä tapaa, kun vedellä on täytetty. Otetaan tuosta kiinni ja avataan kansi. Tässä on aika ovelaa se, että avataan kansi. Laitetaan tämä kansi auki tänne kiinni ja sitten vaan painetaan, se menee kiinni. Noin, se on siinä. Mä keitän kohta täällä ensimmäiset kahvit ja kuvataan sen, että minkälaista kahvia sillä tulee. Sitten sen jälkeen mä kokeilen vielä tuossa, kuinka se toimii tuolla meidän inverterillä. Kuinka se jaksaa pyörittää. Mutta kyllä mä uskon, että mä tiedän, että se jaksaa pyörittää, mutta sehän täytyy nyt tarkistaa. Mut ei ole tosiaan kovin iso. Sopii tämmöiseen matkailuautoon oikein hyvin. Meillä on kotona myöskin yksi tämmöinen kapselikeitin, mutta se on huomattavasti isompi. Mutta tää on tämmöinen sopivan pieni ja mukava. Marita valitsi värin. Se sanoi, että mä olisin halunnut kuulemma valkoisen tai mustan, mutta hän halusi harmaa, niin nyt ostettiin sitten harmaa. Sopii meidän harmaaseen mielialaan. Mä kuvaan kohta, kun me keitään ensimmäiset kapselikahvit tälle. Täytetään sitten ensimmäisenä tuo vesisäiliö, niin tuota saadaan sinne vettä sisään. Eli Marita pitää täyttää sinne noin puolilleen. Tehdään yksi kupillinen aluksi, se on siinä. Itse vesisäiliö asennetaan tosiaan tohon ja hiukkasen tuota kantta nostetaan, se on siinä. Se on käyttöön valmis. Laitetaan hiukan sähköä, niin siinä valot vilkkuu tuossa, niin se hakee asetuksia tai mitä liian hakee. Noin, nyt on tuota noin tuo, valot palaa. Toinen on pieni ja toinen on iso muki. Ja mä nyt tietysti isona miehenä otan sitten ison muki. Sitten avataan tuosta tuo. Otetaan tuosta joku kapseli. Laitetaan se tuonne sisään. Painetaan kahva kiinni. Ja minä otan tuosta ison nyt kahvin, niin painetaan siitä. Sieltähän rupesi tulemaan mustaa ruskeaa nestettä. Tässä on hyvä vaahtonäköjä. Aha, tää onkin tämmönen vähän niinku latte-tyyppinen tai joku tällainen. Tää piti olla aika mieto. Noin. Siinä on meidän kahvijuoma. Katsos vaan, sehän on ihan nätin näköinen. Mä annan tämän Maritalle, Marita saa juoda. Se tykkää kahvista vielä enempi kuin minä. Oi. Onko hyvä? On. Mäkin voin maistaa vähän. Joo, kyllä kaipaa vähän sokeria, mutta on se ihan hyvä. Jees. Ja sitten tuo puhdistus vielä, niin tuota noin, en mä ole käyttöohjeet lukenut, mutta kun kotona on vähän samantyyppinen, niin kun se on sitten tyhjä, niin mä otan ensinnäkin kapselitipitaan pois. Se tipahtaa tuonne alas olevaan kulhoon ja sitten sen jälkeen niin suoritetaan tämmöinen pesu ja se tapahtuu niin, että painaa se vaan päälle, jolloin tähän niin sanottuun tippakuppiin tippuu tuo vesi ja se putsaa itse sen laitteen. Noin. Just riitti tuo tippakuppi. Ja sitten otetaan pois tuo tippakuppi siltä tai koko kulho, että otetaan tuosta vedetään, niin siinä on kuppi. Ja tässä on sitten kulhopaketti ja siellähän on sitten myöskin tämmöinen alarasia, jonka nesteet tipahtelee. Uskoisin, että se on hyvä ostos. Toivotaan. Tässä tämän perjantai-päivän videon aihe ja karavaanarin ostokset. Ei muuta, juodaan kahvia ja nautitaan.